Hyvää tiistai-iltaa kaikille. Täytyy tehdä yksi video tässä ennen vielä, kun lähden saunaan. Täytyy vähän käydä naamaa siistimässä, kun huomenna pitää lähteä tuonne eduskuntatalolle taas liikenne- ja viestintävaliokunnan kokouksia. Sitten sen jälkeen meidän puoluetoimistolle vielä haastateltavaksi, että siellä tehdään sellainen vähän pitempi video liikenteeseen liittyen. Mutta tässä tämän päivän videoaiheena mulla on sellainen juttu, millä tavalla Kouvolassa toimitaan ja mihin meikäläinen haluaa ehdottomasti ison muutoksen. Meillä on tässä ollut mun valtuustokauden aikana niin yhtä sun toista hanketta, mihin on lähdetty mukaan. Ja kaikissa näissä hankkeissa, mihin on lähdetty mukaan, on ollut vähän sama ilmiö. Innostutaan siitä hankkeesta. Se on jo meille vähän niin kuin virkamiestenkin puolesta tullut valmiiksi pureskeltuna ja oikeastaan niin, että se on sellainen hanke, mihin on meidän ehdottomasti kannattaa lähteä mukaan. Eli ollaan niin kuin oikeastaan intopiukeena hankkeessa mukana ennen kuin oikein hankkeesta tiedetäänkään yhtään mitään. Yleensä siinä vielä menee niin, että sitten sitä hankkeesta puhutaan niitä kaikkia hyviä asioita ja parhaillaan sitten käytännössä katson palkataan meille sitten konsultti, joka kehuu sen hankkeen sitten maasta taivaaseen. Ja siinä kohtaa aika usein sitten valtuutetullakin menee vähän niin kuin asiat jo pikkasen sekaisinkin siinä mielessä, että ollaan niin kuin asennouduttu siihen hankkeeseen, että se on hyvä hanke ja meidän pitää olla siinä mukana. Ja siinä kohtaa usein unohtuu sitten oikeasti tutkia, että onko se oikeasti kannattava hanke kaupungin kannalta. Ja mä oon taas sellainen niin kun, oikeastaan omassakin elämässäni ja kaikessa yritystoiminnassa ja muuta, että kun me suunnitellaan jotain, niin me ensin lähdetään miettimään ne riskit. Mitä tässä käy, jos me mennään laajentamaan tätä hommaa tai jotain muuta vastaavaa? Mä nyt peräänkuulutan sitten tulevien kuntavaalien jälkeen, koska olen aika vakuuttunut, että meillä perussuomalaisilla on seuraavan kuntavaalien jälkeen suhteellisen hyvä määrä valtuutettuja tuolla ja mitä ollaan juteltu, niin me kyllä varmasti aika isolla porukalla ollaan sitä mieltä, että lähdetään hankkeisiin. Mutta lähdetään niin hankkeisiin, jotka kestävät kritiikin ja jota voi oikeasti aloittaa sen hankkeen jo alkuvaiheessa keskustelemaan niistä asioista, että onko tämä sittenkään kauhean järkevä, koska oikeasti, ihan oikeasti hyvä hanke kestää kriittisen tarkastelun. Kriittistä tarkastelua ei kestä se hanke, joka ei ole hyvä hanke, koska jos hanke on hyvä, se kestää kaiken tutkitun tietoon nojaamisen ja kaiken muunkin sellaisen, mikä ei välttämättä olisi sen hankkeen kannalta hyvä. Mutta jos siellä plussat ja miinukset lasketaan yhteen ja huomataan, että kyllä tässä on tulevaisuutta, vaikka tämä ei meniskään maaliin ihan unelmasti. Ja silloin hanke on kannatettava. Mutta nyt todellakin asiat menee yleensä aina niin, että kukaan ei ole edes kiinnostunut niistä mahdollisista uhkakuvista tai mitä, onko siitä oikeasti jotain hyötyä. Mennään vaan sillä mentaliteetillä, että kyllä tämä on Kouvolalle hyvä juttu. Tähän pitää tulla oikeasti muutos. Meidän on oikeasti kannettava vastuu siitä, että me tehdään tai lähdetään sellaisiin hankkeisiin mukaan, mitkä on Kouvolalle kannattavia. Kouvolalla ei ikävä kyllä ole enää varaa tehdä mitään hazardi-investointeja. Ja toivon mukaan olette mukana meidän toiminnassa ja lähdette äänestämään perussuomalaisia Kouvolan valtuuston suurimmaksi puolueeksi, jolloin saadaan realismia kouvolalaiseen politiikkaan. Ei muuta kuin hyvää tiistai-jatkoa. Mä lähden nyt saunaan. Morjes!